Hyvää sunnuntai ja tervetuloa mukaan suoraan lähetykseen Helsingin Pasilan legendaariselta kakkostudiolta. Se parantaa haavat, putsaa hampaat, lievittää itikan puremat, hoitaa palovammat ja puree myös sairaalabakteeriin. Ihmeaine kuusen pihka on jo vuosisatoja tunnettu lääke tai hoitomuoto, mutta vasta nyt siitä on tehty lääketieteen väitöskirja, joka tarkastetaan Helsingin yliopistossa toukokuun lopussa. Kuusen pihkan ihmeitä tekevästä vaikutuksesta kertoo Lisää lääketieteen lisenssiatti Arno Sipponen. Tervetuloa. Terve. Terve. pihkaan ensimmäisen kerran 11 vuotta sitten, kun olit Kolarissa terveyskeskuslääkärinä. Miten kohta sitten? No tuota, mä tosiaan 2001 menin, kun mä valmistuin lääkärikoulusta, menin Kolariin töihin terveyskeskuslääkäriksi. Ja siellä oli ihmisiä, potilaita, joita mä sitten hoitelin heidän kroonisia haavojaan niillä hoitomenetelmillä, mitä lääkärikoulussa opetettiin useinkin vaatimattomin tuloksiin. Sitten eräänkin potilaan kohdalla yksi semmoinen konkari sairaanhoitaja sanoi, että pistä Arno pihkaa siihen, että se on hyvä. Ja niin mä sitten tein ja, ja tuota, aloitettiin se hoito ja haava meni ihan tyystin kiinni. Sitten kun tämmöisiä potilaita oli, oli niinku useampia, niin sitten tuli mieleen, että onko tämä pelkkää, pelkkää tuota sattumaa, että se parantaa vai onko tässä taustalla oikeasti jotain, tehoa, niin siitä alkoi tavallaan tämä tutkimustyö. Minkälaisessa muodossa se pihka silloin oli? Oliko se siis ihan tämmöistä puusta saatavaa pihkaa? Joo, ja se oli sekoitettu kansanperinteisesti. Se sekoitetaan voihin tai sianihraan tai johonkin muuhun tämmöiseen. No tota, siellä paikalliset lääkärit oli, oli, käyttäneet sitten jo pitkään tätä jonkinnäköisenä hoitomuotona. No joo, se oli, se oli siellä aika ajoin käytössä joidenkin potilaiden kohdalla, kyllä. Ja sitten te aloitte ihan tosissaan tutkia sitten samana vuonna. Te, teitä oli siis tutkimusryhmässä, oli, oli metsätutkijoita ja mikrobiologeja ja ties ketä. Mistä tämmöinen innostus sitten lähti käyntiin? No tavallaan sitten kun huomasi sen, että, että tuota, yksittäisiä potilaita paranee melko lailla hyvin tällä hoidolla, niin, niin sitten tavallaan alkoi tämä tutkimustyö. Ja me ollaan sitä tutkimustyötä tehty, tämä on ollut poikkitieteellinen tutkimus, ollaan tehty useiden eri erikoisasiantuntijoiden kanssa, mikrobiologeja, elektronimikroskopistia, eri metsän tutkimuslaitokselta ihmisiä, eri alojen asiantuntijoita on ollut mukana kun sitten tässä on näin montaa erilaista, siis niin kuin sanoit, poikkitieteellinen tutkimus, niin miten sitä sitten konkreettisesti alettiin tutkia ja käytännön tasolla? No me aloitettiin sillä, että ajatus siitä, että jos on krooninen haava, niin se on yleensä, yleensä bakteeri voi olla siinä tuota haavassa, niin ajateltiin, että yksikään haava ei parane, jos ei sitä infektiosa pois. Ajateltiin, että aloitetaan tutkimus niin kuin mikrobiologisilla tutkimuksilla ja, ja ne tehtiin ensinnä sitten tehtiin elektronimikroskopia, elektrofysiologiaa ja pari kappaletta potilastrajalia, jotka on, nämä, jotka on osa tätä väitöskirjan osatöitä. No sitten kun tässä tiedeyhteisö ei käsittääkseni ollut ihan, ihan tota, vakuuttunut tästä teidän touhusta, eli te olette tehneet tätä vapaa-ajalla ja omilla rahoilla niin sanotusti. Mikä tässä on ollut murheenkryyni tai miksi tämä ei ole ollut kiinnostava perinteisen lääketieteen näkövinkkelistä? No en, mä, en mä osaa sanoa, sano nykyään ihmiset suhtautuu tähän hyvin positiivisesti, mutta alkujaan kun tässä tavalla lähdettiin tutkiin kansanperinnettä, niin se kansanperinteen tutkiminen ei ehkä ole semmoinen kovin yleinen lääketieteellinen hoito tai tämmöinen tutkimusasetelma, että se ehkä ymmärrettävästi aiheutti tämmöistä hämmennystä jossain määrin, mutta tosiaan niin kuin mä sanoin, niin nykyään Ihmiset suhtautuu tähän hyvinkin positiivisesti. Te lähditte tätä tutkimaan ihan niin kuin hyvässä uskossa niin sanotusti. Mikä, mikä, sen sai, mikä sai teidät kaikki vakuuttumaan, että nyt ollaan hyvällä asialla? No kun sä näet omin silmin, silmin, että joku semmoinen hyvin hankala haava paranee, joka on kenties ollut jollakin ihmisellä vuosikausia ja useita eri hoitajia kokeiltu. Kun sä sen omin silmin näin se on omin silmiin luottaa, niin siitä se tavallaan lähti sitten se se ajatus, että tätä pitää tutkia. Meillä on tässä esimerkkitapaus siitä, kun on, kun on, pahasta haavasta kysymys. Tässä kuva livahtikin näköjään jo sinne. Eli siis tässä, ensimmäinen elokuuta 2011, mistä, minkälaista tapauksesta on kysymys? No tässä on kysymyksessä tämmöinen iäkäs, reilu 80-vuotias rouva. Sairastaa hankalaa nivelreumaa ja siihen liittyvät lääkitykset päällä, jotka sinällään jo hankaloittaa haavan paranemista. Hänellä oli ollut useita vuosia tämmöinen laskimoperäinen, krooninen säärihaava, jota oli hoidettu vuosikausi erinäisin hoitotuottein ilman, että siinä tapahtui mitä häntä myös oli leikattu pari Sitten hän yhtenä kesäpäivänä soitti mulle, että voisiko, voisiko, tähän kokeilla pihkasalvaa ja hän tuli sitten tuonne mun polille ja niin me aloitettiin sitten pihkasalvahoito tähän liittyy sinällä yksi mielenkiintoinen anekdoottikin, että, että tämä tuota potilas ja sitten hänen kokenut kotisairaanhoitajansa, kun oli siinä polilla ensi kerralla, niin, niin, tämä rouva sanoi, että jos tämä haava menee kiinni, niin hän tarjoaa mulle ja tuota, äh, kotisairaanhoitajalle kakun ja kahvin. Okei. <laughs> Ää, ei, ei paljasteta lopputulosta vielä, vaan, vaan tota, kerro, miten usein sitten tätä haavaa, tätä nimenomaista äh, haavaa käytet siis hoidettiin, millä tavalla? Minkillaan? No, tä, no tämä, oli, tämä menee tietenkin vähän ehkä yksityiskohtiin, mutta tätä hoidettiin alkuun, alkuun niin kuin joka päivä. Tämä eritti aivan valtavasti. Ja tuota oli hyvin, hyvin niin kuin hankala, mutta sitten kun hoito eteni ja se, tavallaan se haavan eritys loppui, niin, niin muistaakseni se vähennettiin joka toiseen päivään, se tuota, tavallaan se siis haavan hoito. Eli salvaa laitettiin päälle ja sideharso päälle vai mitä? Juuri näin, kyllä. Ja sitten puolen vuoden päästä tilanne oli tämä. Eli voidaan sanoa, että haava on täysin parantunut. Joo, se meni ihan, ihan tyystin umpeen, ja se on pysynyt ummessa se haava. Siinä on tullut semmoinen siisti tuota, tämmöinen niin kuin epitelisaatiokerros, uusi iho kasvanut siihen käytännössä. käytännössä tuota. no Onko tämä uuden ihon kasvaminen nyt sen pihkan ansiota? No on, kyllä. että tuota, Meidän näkemyksen mukaan se pihka sisältää useita eri ainesosia. Mutta meidän näkemyksen mukaan semmoiset niin sanotut lignaanit on siinä tämän tavallaan uuden epiteelin muodostuksen taustalla. Eli siis siinä on ainesosa, joka auttaa paitsi puhdistamaan haavaa bakteereista ja tulehduksesta, myös auttaa ihoa kasvamaan. Joo, siinä on tuota, niin kuin on sen antimikrobisuuden taustalla, niitä on useita erilaisia niitä hartsihappoja. Ne on sen taustalla niin, että sille haavalle tavallaan syntyy mahdollisuus parantua. Ja meidän näkemuksen mukaan sitten nämä lignanit, jotka on tämmöisiä hormonikaltaisia aineita, niin ne on sitten joidenkin mekanismien kautta syntynyt synty niin uusi epiteeli, syntyy uusi iho. No nyt kun me ollaan puhuttu pihkasta, tässä on vilahtanut sana kuusi, mutta onko mikä tahansa pihka, minkä tahansa äh, puu, joka erittää pihkaa, se pihka käy, käyttökelpoista? No tuota, kansanperinteessä se on nimenomaan ollut kuusi, jota on käytetty. Ja tuota, me ollaan tutkittu hiukan myös, myös esimerkiksi männyn pihkaa. Sillä ei ole ihan samanlaisia antimikrobisia ominaisuuksia. Ja se, että se on nimenomaan kuusi tavallaan sukupolvelta toiselle mennyt eteenpäin, niin se, se esimerkiksi männyn ei teholtaan ole ihan samanlainen. Onko teille selvinnyt miksi? No ei, siitä ei ole, ei ole, tarkkaa tietoa. Todennäköisesti ehkä hartsi, en, en, osaa sanoa. Tässä tota, Suomessa on no, tämä pihka, pihka, asia tunnettu jo siis lääketieteessä jo mm. 1500-luvulta, ja siitä on, on kansanperinteisesti tietysti kulkenut tietoa pitkään niin kun suusta suuhun menetelmällä tyyppisesti ja purukumia, mutta tota, 43 vuonna kerättiin pihkaa. Partiolaiset keräsivät pihkaa, katsotaan. Samalla opastettiin partiolaisia pihkan keräyksessä. Pihkasta valmistetaan hartsia, joka on välttämätön tarveaine paperiteollisuudessa. Ilman hartsia ei saada paperia. Pihkaa kerätään kuusen ja männyn haavoista ja kannoista, veitsellä kuitenkaan elävää kuorta vahingoittamatta. Pihkaa kerätään käytännöllisimmin paperipusseihin. Pihkaa keräämällä voivat nuoret ansaita hyviäkin päiväpalkkoja. Pihkaa ostavat yksityis- ja osuuskaupat maksaen sitä yhdeksän markkaa kilolta. Pihkan keräykseen on saatava metsänomistajalta lupa. Ennen myyntiä on kaarnan palaset ja muu roska eroitettava pihkan joukosta pois miten te sen sitten teette nykyaikana? Eli tota, miten te keräätte tai keräytätte pihkaa? Onko se niin, että pannaan kuusi poikkea sitten ruvetaan sitä keittelemään vai? Ei, sitä ei, ei tuota valuteta, vaan itse asiassa se on nimenomaan tuommoista samantyyppistä, mitä tuossa näytti olevan. Eli ne on puita, jotka on ö, niin kuin vahingoittunut. Ne on saanut haavan kylkeen esimerkiksi salamaiskun seurauksena tai metsäkone on tehnyt haavan kylkeen. Sitten se erittää se puu semmoisen piikkaknöölin niin sitä kerätään. Ja kun jos ajatellaan, että te sitä nykyään sekoitetaan, siis mihin? No se on tässä niin sanotussa modernissa pihkasalvassa, niin siinä tuota, se on semmoinen perussalvapohja. Se on niin kuin standardoitu menetelmä, menetelmä, millä tavalla se, se valmistetaan. Ja sitä ei kuumenneta. Eli tota, nyt ollaan, ollaan tilanteessa, jossa siis te keräätte pihkaa, ja vähän niin kuin nuo partiolaiset tuossa äsken. Kuinka paljon sitä tarvitaan, sitä pihkaa sitten, niin kun jos ajatellaan, että tulee kilo vaikkapa valmista salvaa? Niin tuossahan on, on tuossa, tota, tässä modernissa Abilaar nimeltään pihkasalvassa, niin siinä on 10 prosenttia se pihkapitoisuus. Jos on 20 gramman tuubi, niin se on 2 grammaa. No te olette tehneet tästä siis kaupallisen tuotteen ja sitä ollaan nyt tietysti lä lähdössä kauppaamaan muuallekin kuin Suomeen. Mutta että tota, minkälainen bisnespotentiaali tässä on, jos ajattelee sitä, että. että tota, jos, tai a, ajatellaan ensin niin päin, että minkälaisia säästöjä tässä on mahdollisuus terveyskeskuksille, jos, jos kerran tulokset olivat on näköisiä, niin tyylin per potilas. No se, että se haava menee kiinni, tämmöinen niin vaikka tämä tuota rouva, rouva, niin se, että se haava menee kiinni, niin se on ihan merkittävä säästö jo itsessään. Ja luonnollisesti sitten se, että miten paljon se haavanhoito maksaa, niin onhan sillä, onhan sillä ihan merkittävä, ihan, ihan todellinen merkitys. Että useinhan nämä potilaat maksaa itse näitä hoitoja. Ja tuota, onhan sillä, kun hoito kestää kauan, niin merkitystä, että miten tuota, paljon se maksaa. No entäs sitten tämä bisnesmahdollisuus? Tiedetäänkö ulkomailla, että Suomessa on tämmöinen ihme, ihmeaine kuin kuusen pihka, joka parantaa haavat? No toi... Ja tehoa sairaalabakteeri, joka on tässä käsittääkseni se aika merkittävä juttu. Joo, se on yksi merkittävä asia, mutta toi on nyt, nyt tuota, esimerkiksi Itävallassa käytössä ammattilaisilla. Mä kävin siellä viime syksynä pitään esitelmää paikallisille lääkäreille, ja tuota, siellä he käyttää sitä ihan säännöllisesti. On myös muita maita, mihin, mihin on tunnusteluja ja tämmöistä, tämmöistä aloitettu, mutta tuota, Itävallassa se on tällä hetkellä käytössä ja tulokset on, on, tai palaute mitä ollaan saatu on kyllä erittäin hyvä. Teillä on nyt tuotteelle c sertifikaatti ja sitten väittelee, että nyt toukokuun 24. päivä, mitä seuraavaksi? No meidän tutkimukset ilman muuta jatkuu koko ajan ja toivotaan, että muutkin tekisi, tekisi tutkimusta tämän osalta, että, että tuota tiedettä ja tutkimusta tarvitaan. Kiitos Arno Sipponen.